Huomenta, nyt on sunnuntai ja me ei oikein tehty eilen mitään muuta, kun oltiin kotona, siivoiltiin ja semmoista. Ja sitten katoin, että tänään pitäisi olla ihan hyvä päivä niin kuin ilman suhteen, joten katoin, että mitä me voitaisiin Kaspianin kanssa puuhata. Ja tuossa olisi Vihdissä noin 40 kilsa ajomatkan päässä semmonen Hennolan kotieläinpiha. Niin mä ajattelin, että lähdetään tsekkaamaan se, että miltä siellä näyttää ja minkälainen paikka, mitä eläimiä. Katsotaan, minkälainen päivä meille tulee. Se oli kalkkuna. Onko toinenkin siellä? Siellä on monta. Kossi. Tääkö kossi? Yksi on siellä ja 2 ja 3 ja 4 näkyy nyt. Kovaa. Onko kova ääni? Mitä hassua ääntä toi isoin. Siellä on yksi kukko ja monta kanaa. Kato, ne tekee tommosen kuopan tohon maahan ja menee sinne. Mitä siellä on? Lammas. Onko lammas? Kato, tuolla on tonne ihan vauvalammas, kato. Katso, mennään katso. No mennään. Onko pieni lammas? Se on vielä ihan vauvaa. Moi! Moi! Sitä vähän jännittää. Ole. Kissan peitu. Täällä on pupu. Tässä on pupun koti. Kato, sieltä tulee toinenkin pupu tuolta. Täältä. Kaspia tuolta, kato, tulee. Noin. Tulipas kuutit ja pois. Katoppa, kun sillä on terävät, semmoset isot sarvet. Sieltä tulee, kato, toinenkin vuohi. No kun se pieni ei ehdi ottaa, kun se iso vaan ottaa. Varo sormia, et voi antaa noin pientä tukkoa, se vie sun sormi. Onpa isoja possuja. Herääkö? No se heräs.
Annoitko? Varo sormea. Ui ui. Me tultiin kotiin sieltä kotieläinpihalta. Oli ihan hauska ja päivä tai hetki siellä. Ja kiva paikka. Ihan voisin mennä toistekin. Ei tosissaan mikään ihan hirmu iso. Eihän noi kotieläinpihat nyt yleensäkään. Tai siis siellä on ne perusmaatilaeläimiä mitä on. Mutta siis ihana ilma ja hyvin meni päivä ja oli kiva katsella eläimiä ja käydä siellä kahviossa sitten. Siellä on itse leivottuja tuotteita ja myydään niitä kotiin viemisiksikin, niin oli ihan hyvää. Mutta kiitos kun olitte mukana tässä pienessä meidän päivän kesäreissussa. Ja muistahan tilata tää kanava siitä tilan napista, se ei maksanut mitään, kommentoi. Paina peukkuu ylös, alaskin saa laittaa. Ja seurailehan mä oon muissakin somekanavissa. Niin palataan seuraavalla videolla, mikä se lieneekään sitten on. Mutta nyt vielä vähän viikonlopun viettoa. Moi moi! No niin, nyt mä oon saavuttu. Nyt mä en aloita noniin. Mä aloitan aina noniin tai huomenta. Tai moi.